Kotimainen alumiinivenevalmistaja Faster on tunnettu työveneistään sekä tietysti myös huvivenemallistosta. Tällä kertaa meillä on koeajossa uusi keularompilla varistettu 545 SC, mikä on jotain siltä väliltä. Keula on sopivasti auki, niin astutaan veneeseen. Tämä 545 perustuu 525 mallien kanssa samaan runkoon. Tietysti tätä keulaa on vähän modattu tätä keularappia varten. Itse keularappi on helppokäyttöinen, se toimii, avautuu ja sulkeutuu napin painalluksella ja sen jälkeen vaan lukitaan salvoilla. Tämä keularampillinen 545 malli tulee tarjolle kahtena versiona. CC-mallissa on 2 hengen keskipulpetti ja SC-mallissa on sitten puolestaan 2 laitapulpettia ja niiden välissä väliovi. SC on aika poikkeuksellista, yleensä tämmöiset keularampilliset veneet on varustettu keskipulpetilla. Toi SC-version tuplapulpetti ja välioviratkaisu antaa tonne ohjaamoon ja matkustamoon huomattavasti paremman viimansuojan kuin mitä tyypillisesti keskipulpettiveneissä on. Ohjaamon ja matkustamon osalta tämä 545 ei poikkea juurikaan 525 malleista, eli aja-asento on ihan mukiinvenevä. Kartturin ja kuljettajan kuppipenkkien lisäksi perässä on vielä tuommoinen istuinlaatikko. Fasterille tyypillisesti täältä löytyy pulpetin etureunasta ja kylistä tämmöiset kiskot. Näihin kiskoon voi kiinnittää sit lisävarusteita tarpeen mukaan. Fasterin valikoimasta löytyy niin penkkejä, astuintasoja, mitkä toimii myös säilytystiloina, kuorman kiinnityslenkkejä ja niin edelleen. Tuo keularampin leveys ei riitä ajamaan mönkiä esimerkiksi tähän keulatilaan, tavaratilaan sisään, mutta muuten erilaiselle kappaletavaralle tässä on ihan hyvin kuljetustila, on se sitten halkokuorma tai tiilikuorma tai mikä tahansa mökin rakennustarpeita. Normia, jossa tämä keularampillinen 545 Faster ei oikeastaan poikkea tavalliselle veneellä ajamisesta millään tavalla. Meno on Fasterille tyypillisesti alkossakin tosi mukavaa. Ainoa ero perusveneeseen on kaarekäytös, missä luistoa rungossa on ehkä vähän enemmän kuin tavallisissa versioissa. Mutta eipä tätä vesihiihtoa tehty.